Lähihoitajaksi opiskellaan monista syistä, mutta yleisin syy ovat ihmiset. Lähihoitajana saat tehdä töitä ihmisten kanssa, eikä sinun tarvitse istua koko päivää konttorirottana koneen ääressä. Koulutus antaa hyvän pohjan jatko-opinnoille ja oman näköisen työuran luomiselle. Meillä Suomen diakoniaopistossa lähihoitajaksi opiskelee monen ikäisiä ja eri taustoista tulevia ihmisiä. Voit opiskella lähihoitajaksi heti peruskoulun jälkeen tai vasta myöhemmin. Ala sopii loistavasti myös alan vaihtajalle. Pääset tutkimaan omia vahvuuksiasi ja kokeilemaan sote-alaa eri työympäristöissä. Löydät varmasti juuri sinulle sopivan polun työhön ja saat tutkinnon, jonka arvo kasvaa tulevaisuudessa. Opiskeluaikana pääset valitsemaan itsellesi mieleisen osaamisalan. Voit erikoistua lasten, ikääntyneiden, vammaisten, sairaiden tai päihde- ja mielenterveyskuntoutujien kanssa työskentelyyn. Pääset harjoittelemaan asioita käytännössä ja opit soveltamaan teoriaa työhön. Opiskeluaika on ainutlaatuista. Saat tärkeitä ihmisiä elämääsi ja osaamista, joka vie sinut juuri sinne, mihin haluat mennä. Me autamme siinä. Meillä oppimisen pääosassa olet sinä.